visitors. Please be informed that any person visiting Matang Wildlife Center shall enter the center at your own risk. The Sarawak government shall not be responsible for any physical, mental, or emotional injury sustained or any loss of life or property whatsoever. Signed within Matang Wildlife Center, a Director of Forest Sarawak. Okei, rohkeasti vaan sitten katsomaan mitä life-threatening animals siellä on. Nyt mentiin häkkiin sisään jo. Oh, tää niinku se enclosure. Niin, vissiin sitten. Tää on ihan sademetsä. Täällä itse asiassa sataakin. Toivottavasti se ei hyökkää meidän päälle. Ei se huomaa meitä. Fresh water and lives in the inland swamps and rivers. Deer mouse. Joo, niitten Jalat on hirveä. kaikki 3 jalat mahtuu daimiin. Ei 4 jalat. Mihin mahtuu? Daimiin. Semmoiseen pieneen kolikkoon. What's going on here? Kaattelee se roska siihen. Nyt se hermosti. Menee naps. Porcupine. Okei. Piikikkää. Mitä ne tekee? Nhớ chỗ nào, chỗ nào hết kìa. Tykkää toisista. Nhớ chỗ nào. Tai toi tykkää. Toinen koittaa karata. Kato se nostaa piikkiä. Like hit. Sani se nostaa piikit sille. Hello. Can you? That's so bad. Kuitenkin täytyy tulla kato sen luota. Kato se on. Niitäkin on yksi syö. Se ei tykkää tosta. Toi piikit pystyssä. Siellä on toinenkin tuolla. Me Sanna-Kaisa sinne viereen, että näkee vertaa kuin iso se on. Anu sanoi, että pitäisi kävellä tuolla laitaan. Tuossa on vähän hyppimään. Niin, saisi tulla vähän. Paperikova. Moi. Mitä se hakee jotain pieniä murusia siitä? Joo. Piti katsostaa sydämessä. Toi ei ollut hyvä. Kato se käsi. Kato sen takajalka. Oikein sylkäs. Ei ole hyvä maku. Takajalka ja näistä käsi. I'm just tired. I just ate. No niin, tässä. No niin, kertokaa. Joo. Tissaa. Ei me välitetä ollenkaan. Tahtoo tiiä. Se on ihan rauha. Pitääkö se kiinni pippelistä, kun se pissää? Ei. Ohjas vähän. No, mun mielestä se pitää. Sinun minun mielipiteeni teissä. Ok, se heittää. Kahe. Haluaisitko sä leikki, toveri? Ako. Kuinka pitkälle mä sain? Se voi ottaa etujalalla tai takajalalla kädellä. Etukädellä tai takakädellä kiinni. Tuossa takajalalla. Mä oon valmiina takautumaan. Kunhan mä tässä lyön. Ja toi ei oo kovin jättämä.
Mieti jos oranguttaa, niin tulisi katsoa meitä jossain eläin tarkassa. Nauraskelisi. Piilottaa sen tonne kiven alle. Mikä se hioo sitä? Se on kivi, mikä sillä on. Niin se on kivi se on. Se tekee sit. Haistaa. Heittää sen ja se on tiiliskivi. Taputetaan. Kuinka takajalalla etukädessä? Takajalalla etukädessä. Etukädessä kiinni. Haise. No mä kysyn, että mitä. Ui, nyt se hyppää sieltä toista. Rupas sataa, niin Ai, nyt sä saat sen vielä pakettaa. Sinne meni.